olemassa. Kun rakenteista puhutaan, niin minä nyt esittelen tässä Timo Soinin mielivähemmistön, nimittäin duunarit. Millä puolueella on oikein oikeus edustaa näitä duunareita? Janne Zareff pohtii sitä. Suomalaisessa politiikassa joka ainoa puolue ilmoittaa edustavansa tavallista duunaria. Selkeyden vuoksi pressiklubi ehdottaa muutamaa yksinkertaista tarkennusta käytettäväksi jatkossa tämän tuotelupauksen yhteydessä. Ensinnäkin duunareita voi edustaa sikäli, että puolueella on aikaisemmin ollut paljon duunariäänestäjiä. Tällaista edustamista voitaisiin jatkossa kutsua määrälliseksi edustamiseksi. Toisekseen puolue voi edustaa duunareita siinä mielessä, että puolueen johto uskoo tai ainakin antaa ymmärtää, että puolueen arvot ja moraaliset käsitykset ovat samanlaiset kuin duunareilla. Tällaista edustamista voidaan kutsua jatkossa moralistiseksi edustamiseksi. Siinä on tietysti se ongelma, että duunareiden arvomaailma on hyvinkin hajanainen ja monipuolinen, ja saattaa olla, että puolueen on joskus vaikea saada ne duunarit, jotka ovat sen kanssa eri mieltä, uskomaan, että kyllä tässä ollaan samassa moraalisessa veneessä. Kolmannekseen voidaan tietysti myös pyrkiä luomaan sellaista lainsäädäntöä, joka ihan oikeasti edistää niiden duunarien asemaa. Tällaisessa edustamisessa, jota voidaan kutsua vaikkapa käytännölliseksi edustamiseksi, on tietysti se ongelma, että siihen vaaditaan näyttöjä. Duunarit huomaavat jossain vaiheessa, ellei heidän asemansa lainsäädännöllä lainkaan kohene. Siis nyt puolueissa kuulolla. Kun jatkossa ilmoitatte edustavanne duunareita, muistakaa ilmoittaa samalla, tarkoitatteko edustavanne duunareita määrällisesti, moralistisesti vai käytännöllisesti. Näin keskustelu pysyy kaikkien kannalta paljon selkeämpänä. Ellei kysyttävää, jatkakaa. Niin, Timo Soini, perussuomalaiset kansanedustajat ovat esittäneet ikääntyneiden työntekijän palkkojen leikkausta. Sitten on esitetty irtisanomissuojan kaventamista puolueen piiristä. Kansanedustaja Olli Immonen esitti taannoin sakkorangaistuksia laittomista lakoista. Miten sinä voit kerta kaikkiaan sanoa tämän kaiken jälkeen, että te olette duunaripuolue? No siksi, koska me olemme duunaripuolue. Ja viitaten tuohon ingressiin, niin duunari itse määrittelee, mitä hän äänestää ja ketä hän tukee. Ja puolue on tavallisen työtä tekevän ihmisen asialla, myös naisduunarin asialla, hoitajaduunarin asialla, automiehen, metallimiehen, putkimiehen asialla. Mutta minä edelleen toistan sinulle. Kyllä, mä kuulin sen yhdelläkin kertaa. Ja kaikki näiden, mitä tuossa äsken kerroin lisäksi vielä, niin sanottu nuorten pakkotyöllistäminen on ollut teidän listoillanne. Eikö, tässähän on tarkoitus, että saataisiin nuorisotakuu toimimaan, että ihmiset pääsisivät tällä palkkatuella tavallaan töihin. Siitähän tässä on kysymys. Ei tässä pakolla ketään työllistetä, mutta yksi suomalainen syrjäytynyt nuori, se on miljoonan kustannus ja inhimillinen kustannus vielä isompi. Okei. Miten sanoo Susanna Kuparinen? Onko perussuomalaiset nimenomaan duunaripuolue? No ei toi kyllä siltä kuulosta. Mutta toi on just teidän puolueen ongelma, kun te olette tämmöinen postmoderni puolue, vähän niin kuin vihreät. Että ei koskaan. Teillä on niin kuin hyvä käsi, paha käsi ja kaikenlaisia ajatuksia ja ideoita sinkoilee. Ja osa on ihan varmaan kivoja ja päteviä ja kuulostaa hyviltä, mutta sitten sieltä tulee jotakin, joka kumoaa sen. Niin kyllä tässä niin kuin pieni ihminen on aika silmät suurina, että mitä ihmettä te oikein ajatte ja väitätte olevanne. Mä en pysy perässä. Siis perussuomalaiset on duunaripuolue siinä mielessä, että tehän olette jakanut maailman selvästi niin kuin kolmeen osaan. Ihmiset on jaettu kolmeen osaan. Meillä on eliitti, jota sopii inhota ilman, että sitä tarvii nyt kauheasti perustella. Poliittinen, taloudellinen, mediakulttuurieliitti. EU-eliitti, ne on siellä. Sitten meillä on nämä virastopipertäjät, jotka on heikkoja ihmisiä, vähän tämmöisiä niin kuin ketkuja, jotka ei oikein niin kuin uskalla seistä ruotosuorana, paperinpyörittelijöitä. Joo, ehkä huijaa aina, kun mahdollista. Ja sitten meillä on tämä kolmas ryhmä, jossa on kaikki muut, nämä suoraselkäiset, rehelliset, aidot suomalaiset. Niille on annettu yleisnimi duunari, ja sitten, eikö niin? Näinhän tämä menee. Oliko kattava kuvaus? Se on ihan oikein, että tavallinen suomalainen työtä tekevä ihminen, ja sellainen rehelliset omat lähtökohtansa tunnustava, häpeämätön siitä, mitä on ja mistä tulee. Se on aivan oikein sellainen tavallinen
hyvä ihminen, jokainen. Ja te ajatte sellaista lainsäädäntöä, jota haluatte lainsäädäntöä, jossa työnantaja olisi paljon helpompi päästä eroon tällaisesta rehellisestä, mukavasta, työtä tekevästä ihmisestä. Yksi asia. Ja jos se sattuu olemaan nuori, niin sitten niin kuin haulikolla pakotetaan jonnekin duuniin. Mitä sä kuvittelet, että se työtehokin on, että joku niin kuin pistetään väkisin töihin? Yleensä ihmisillä on sitten joku ongelma, jos ne ei pääse elämän syrjään kiinni. Tähän ongelmaan nimenomaan puututaan. Tähän on demarilaista politiikkaa itse asiassa. Joo, jos demarit ajaisi duunareiden asia, niin ne saisi duunareilta vielä ääniäkin. No vasemmistoliitto on niin pystyyn kuollut, että siellä ei ole enää duunareita kuin vitriinissä. Tämä kerta kaikkiaan tämä asia on sillä lailla, että ihminen haluaa työtä. Hän haluaa, että hänelle annetaan mahdollisuus. Ja siitä tässä on kysymys. Mikä mahdollisuus se on? Irtisanomissuojan merkitys ei, me haluta mitään irtisanomissuojaa heikentää, me haluamme työllisyyttä parantaa. Sinulta, Timo Soini, viitaten omiin sanoisi. Kun demarit teki ministerikierrätystä, sinä sanoit, nyt sai kenkää miesministeri, niin, siis Gustafsson. Henkisesti kenkää on aikaisemmin saanut miesduunari. Monien mielestä sinä väheksyit tällä lausunnolla naisministereitä. Minkä takia sinä et puhunut ollenkaan naisduunareista? Mä kun koko tiedotteen laitoin, niin me ajamme tasa-arvoa, kaikkien tasa-arvoa. Me emme sorra naisia, haluamme ajaa kaikkien työtä tekevien asiaa. Mutta tämä oli herkullinen poiminta, koska sillä yritettiin lyödä rehellistä perussuomalaista puoluetta ja sen miesduunareita. Annoit ymmärtää, että naisministeri ei aja miesduunareiden asiaa. Enhän minä niin antanut ymmärtää, vaan kerroin, kerroin Ruben sen tosiasian, että miesministeri, jolla on 6 vuotta telakkakokemusta, joka on Murikan metallityöväenliiton opiston rehtori ollut ja joka sai julkiset potkut, niin on se nyt kumma, että se on naisvihaa, kun puolustaa potkut saanutta ministeriä. Miksi sä sukupuolitat tämän kysymyksen? Sitä mä en ymmärrä. Mitä väliä sillä on? Minä sitä tein, mikä sukupuoli eli ministerillä on? Eikö kyse siitä, että onko substanssiosaamista vai eikö ole? On. Siis tästähän nyt oli kysymystä. Sanoin, että miesministeri sai potkut. Se on tosiasia. Mikä se mies siinä on? No kyllä, ministeri on sai mies. Potkut. Niin, mutta miksi sun pitää korostaa sitä sukupuolta? Ei, kun se on se tilanne, joka on tapahtunut. Ei tätä saa poisselitettyä sillä, että tässä on jotain naisvihaa. Ja tämähän on erinomaista, että kun tässä on tullut paljon palautetta, niin etenkin naispalaute on ollut myönteistä, koska ne sanoo, nyt ne yrittää tämän varjolla taas lyödä perussuomalaisia. No miten sanoo Matti Apunen, oliko tässä naisvihaa? No, en mä tiedä, mutta eikö ole Timo niin, että tämä duunari, niin tämä on niinku fiktiivinen hahmo? Fiktiivinen, niin. Te olette luonut tällaisen niinku tyypin. Eikö keskivertoa äänestäjäkin ole niinku 70 tonnia vuodesta enäävä mersumies yrittäjä? Sillä on konservatiiviset arvot, eikö niin? Ja vasemmistolainen käsitys talouspolitiikasta. Sellainenhan on teidän duunari. Kyllä, aika pitkälle jo. Okay. Niitä on aika paljon Suomessa. Ne haluaa sosiaalista turvallisuutta, niin kuin minäkin haluan. Jonka takia te haluatte heikentää irtisanomissuojaa? Ei, vaan sosiaalista turvallisuutta ajetaan ja työllisyyttä. Ihminen haluaa elää työllä. Se, mistä tämä asia lähti, niin tämähän lähti siitä uskomattomasta laiminlyönnistä, mikä tehtiin Voikkaan tehtaalla ja muulla. Ei vasemmistoa kiinnostanut. Sieltä nousi muun muassa luottamusmies Jari Lindström, joka on nyt perussuomalaisten kansanedustaja. Tässä on ollut nyt todellinen yhteiskunnallinen ongelma. Työttömyyden, irtisanomisten ongelma, ja ne ihmiset ovat luoneet yhdessä minun kanssani vahvan poliittisen voiman. Okay, niin tästähän tässä on kysymys. Timo, ja se hermostuttaa näin, vanhoja puolueita. Kysyn sinulta näin, koska tuolla ennen tätä lähetystä, kun oltiin kahvilla, kun sanoin, että viitaten Helsingin Sanomien juttuun, että demarit yrittää nyt houkutella 30-40-vuotiaita toimihenkilönaisia, niin sinä sanoit minulle kahvin ääressä, että se on kyllä virhe. Kerro nyt, minkä takia demarit tekevät virheen, kun he ottavat ilmeisesti entistä enemmän kohderyhmäkseen 30-40-vuotiaat toimihenkilönaiset. No sen takia, että he asettaa sukupuolen perusteella lähtökohtansa. Ei niin pidä. No mutta sinä puhut itse miesduunareista. Minä puolustan miesduunareita ja keski-ikäisiä naistoimihenkilöitä. Näinhän se pitää ajatella.
Kysyn sinulta vielä, että onko ne jotenkin ristiriidassa? Ei tietenkään. Ei välttämättä. Mutta mikä takia se on virhe ikään kuin ottaa tämäkin ryhmä haltuun joltain poliittiselta puolueelta? No mitä? Onko se jostain pois? Mitäs SDP on? Duunareitahan nekin on ne toimihenkilöt, eikö ainakin sun logiikan mukaan? Rehellisiä, suomalaisia, työtä tekeviä ihmisiä. Minä juuri äsken sanon, että puolustan myös duunareita ja perussuomalaiset puolustaa näitä toimihenkilövaltaisten alojen naisia myöskin. Ei tässä mitään ristiriitaa ole. Mutta kun nyt, kun demarit, ilmoittaa, että tämä on heidän segmenttinsä, niin se onkin fiksua. Mutta kun Soini on ilmoittanut, että hän puolustaa mies duunareita, niin se on pääministerinkin mukaan ollut vanhanaikaista. Niin ei kai kyse ole siitä, että kuka puolustaa ketäkin, vaan ikään kuin, että mitä ihmisryhmiä halutaan vetää mukaan poliittiseen keskusteluun ja siihen puolueen lähelle. No, eikö se ole enemmän niin kuin vaan strategiaa ja sit myös niin kuin sen oman politiikan formuloimista? Onko näitä naisia kukaan ajatellut aikaisemmin? Ihan lyhyesti, Timo Soini. Joka tapauksessa pitää ajaa työtä tekevän ihmisen asiaa, oli mies tai nainen, koska me haluamme elää työllämme ja meidän tavoite on se, että mahdollisimman moni pääsisi töihin, koska jokainen meistä tietää, että työllä tienattu euro, niin se tuntuu hyvältä. Okei, joudun valitettavasti keskeyttämään vilkkaan keskustelun. Jokainen meistä on työmies, jokainen meistä on työnainen. En muista kuka teki kampanjaa tässä taannoin, jossa idea taisi olla jotain tänne